No, meidän museo on perustettu vanhaan rautatieasemaan, eli tämä on Carl Albert Edelfeltin suunnittelema rakennus ja valmistunut 1862 rautatieasemaksi. Eli tämä Suomen ensimmäisen rautatien, Helsinki-Hämeenlinna välisen rautatien yhdeksi väliasemaksi. Ja tämä on nyt ainoa säilynyt tiilinen asemarakennus, mitä tällä junaosuudella on, että ne toiset tiiliset, eli Helsinki ja Hämeenlinna, niin nehän on purettu, että niitä ei ole enää jäljellä. Me ollaan keskeisellä paikalla tässä juuri Vantaan tai Tikkurilan vanhimmassa rakennuksessa ja keskeisellä paikalla. Että oikeastaan niin tämä aseman rakennushan on se, jonka ympärille on niin syntynyt tämä kaupunki. Eli tämä paikka on valikoitunut sillä tavalla, että tässä on tuo Keravajoki, joka oli purjehduskelpoinen pitkään, ja sitten tässä yhdistyy vieressä vanha Kuninkaantie, eli suuri rantatie, ja sitten tuli tämä rautatie, eli tämä on niin kuin liikenteen solmukohta ollut jo 1800-luvulla, eli se on varmaan osasyy sille, minkä takia tähän rakennettiin näin hieno kolmikerroksinen tiiliasema. Eli täällä oli ihan muuten vaan peltoja ympärillä ja harvaa asutusta, mutta sitten nähtiin se potentiaali näiden hyvien liikenneyhteyksien takia, että tämä on varmaan tämmöinen kasvava alue, ja niinhän sitten olikin, että tänne alkoi tulla teollisuutta, tuli Vernissa-tehtaat ja Tikkurilan väritehtaat ja silkkitehdas ja saippuatehdas, ja tuli teollisuutta ja sitä myötä myös asukkaita, ja sillä tavalla niin kuin asema on ollut aina hyvin keskeisellä tässä paikalla, ja samoin asemalta lähtee asematie, jonka varrelle sitten tämä kaupallinen keskusta tuohon viereen rakentui, sekä kunnantalo ja Tikkurilan kirkko. Millaisessa käytössä nämä tilat on aikaisemmin ollut? Joo, eli siis silloin kun tämä valmistui ja toimi asemarakennuksena, niin toi ensimmäinen kerros tästä kolmekerroksisesta rakennuksesta, niin siinä oli nämä odotushuoneet ja lipunmyynnit, jossa ihmiset sitten odotteli junaa ja pääsi talon läpi sitten sinne laiturille. Ja toisessa kerroksessa oli sitten asemapäällikön asunto, että se oli kokonaan varattu sitten hänen perheelleen, ja sitten täällä ylimmässä kolmannessa kerroksessa niin täällä oli sitten myös näitä muiden niin kuin rautatiellä työskentelevien ratapäälliköiden ja muun henkilökunnan asuntoja. Alimmassa kerroksessa oli nämä odotustilat ja siellä oli myös lipunmyynti ja muuta toimintaa, niin siellä oli ensimmäisen ja toisen ja kolmannen luokan odotustiloja, joista sitten jokaisesta pääsi niin kuin omaa ulko-ovea pitkin, eli myös 3 ovea on tuonne laiturille päin. Ja sitten tämä ensimmäisen luokan oikeastaan odotustila niin oli tämmöinen rouvien huone, eli esimerkiksi jos kartanon rouvat halusivat matkustaa junalla, niin heille piti tietenkin olla oma odotushuone, koska ei ollut soveliasta sitten muun väen seurassa odotella sitä junaa. Niin näissä monissa asemissa toistuu se tavallaan tämmöinen, että huonetiloissa tai tässä pohjakaavassa on otettu huomioon se, että voidaan jakaa erillisillä uloskäynneillä näitä huonetiloja toisistaan. No, millaista rakennustyyliä tämä rakennus edustaa? No, silloin 1800-luvulla oli, ehkä voi sanoa, että se oli kertaustyylien aikaa, mutta Edelfelt oli tavallaan niin kuin kyllä ihan ajan hermolla, kun suunnittelija. Hän matkusti Keski-Euroopassa ja sai vaikutteita varsinkin Saksasta, ja hänen internetin konttorissa, jossa hän oli myös siis lääninarkkitehtina, niin toimi ylintendenttinä Lohrmann, saksalainen, eli vaikutteet tuli aika paljon Saksasta, ja Saksassa kaikki rautatieasemat silloin 1800-luvun puolessa välissä oikeastaan edusti tämmöistä uusbysanttilaista pyörökaarityyliä. Eli vaikutteet oli haettu Kreikasta ja Ateenasta, ja ne länsimaalaiset arkkitehdit teki opintomatkoja ja ihastui siihen bysanttilaiseen vanhaan arkkitehtuuriin siellä, ja sitten oikeastaan kopioi sieltä näitä aiheita ja sitten teki mallikirjoja, joita Edelfelt kanssa tutki. Että esimerkiksi Saksasta voidaan löytää aika ihan melkein niin kuin samantyyppisiä rakennuksia kuin tämä Tikkurilan asemassa on näitä ihan samoja niin kuin uusbysanttilaisia tai pyörökaarityylisiä aiheita. Voisiko tästä sanoa, että on Suomen ainoa ateenalainen rakennus? No, en tiedä. Kyllä niitä varmaan siis on
muitakin, jossa tämä sama tyyli toistuu. Että sekä Edefeltillä että Lormanilla niin on, mutta kyllä tämä on niin kuin aika semmoinen tyylipuhdas, voisi ajatella, että tässä ne ihanteet kyllä toteutuu tosi hyvin, mitä siihen liittyy sen ajan siihen uusbysanttilaisuuteen. Täällä Tikkurilan keskustassa on aika isoja muutoksia tulossa sellaiseen kaupungin arkkitehtuuriseen profiiliin nyt muutaman vuoden aikana. Niin mikä rooli tällä kaupunginmuseolla on sitten siinä uudistuvassa Tikkurilassa? No, tämä mittakaava on niin täysin muuttunut. Jos ajatellaan, että tämä oli ennen se suuri rakennus peltojen keskellä, joka kohosi siitä kaikesta muusta rakennuskannasta, joka oli yksikerroksista, niin nyt tämä on jäänyt ehkä tämmöiseksi pieneksi helmeksi tänne, joka on aika pieni sitten tämän muun massan ympäröimänä. Mutta sen merkitys tietenkin on niin kulttuurihistoriallisesti erittäin merkittävä vielä, ja sitten tämä historiallinen kerroksisuus, että nähdään, että vaikka tämä on uusia rakennuksia koko ympärillä, niin Vantaalla ja Helsingin pitäjällä on pitkä historia ja kertoo sitten myös niin kuin alueen asukkaille ja sitten näille läpikulkijoille myös tästä Vantaan historiasta.